Testataan nyt tätä Värmen Wigflexia. Tilasin sen jostain Ruotsista. Se on outo homma, että tää tuli ilman niinku langan ohjainta. Et siellä oli vaan tavallaan tila sille langan ohjaimelle ja sitä en nyt ole selville, että kuuluuko siellä sellainen olla, mutta voitin hitsata ilman mitään johdetta, niin ei niinku onnistu silleen kunnolla, että voi olla, että se joko hitsaa tai sitten se ei hitsaa. Ja helvetin on homma, mutta nyt leikkasin tavallisesta langanjohteesta teräspiraalista tonne pätkän tonne sisälle. Ja se tuntui tosi hyvältä jo ja kokeillaan nyt hitsata sillä, että hitsaako se nyt niinku kuuluu. Joo, kyllä se nyt ainakin hitsaa suorana ihan täydellisesti, ei niinku varmaan mitään eroa normaaliin. Jos tää nyt vaikka laittaa pienen mutkan, niin tuollaisen mutkan, niin tekeekö se siihen mitään vaikutusta. Tässä on jo valmiiksi tässä koneessa 5 metrinen polti ja toi on yksipyöräinen langan syöttö, tai yhdellä pyörällä vetää, että se ei ole optimaalinen kyllä senkään puolesta enää. Kokeillaan miten tulee tuo. Kaasua. Kaasua voi kyllä se käy rikki kaasua. Joo, helvetin hyvin tää nyt toimii, kun siellä on johde sisällä, että mä en tiedä mikä helvetin idea siinä on, että se on myyty ilman johdetta. Ei se ole ihme, jos ei sillä mitään pysty hitsaamaan, kun ei se kulje se lanka. Tollaset saumat nyt siihen tuli, että ei tosta enää niinku hiilidioksidisauma parane. Helvetin hyvä tasainen jälki. Jos ostatte näitä, niin leikatkaa sinne sisälle teräspiraalista niin johde, niin se hitsaa ihan samalta alkuun, että ei olisikaan. Tietenkin niin koneessa kun on tollainen syöttöpyörästö, niin ei toi ole kaikista paras mahdollinen näin pitkille etäisyyksille, että kun 4 metrin poltin melkein olisi parempi, mutta kyllä se tuntuu tuolla syöttävän. Et ei tuolla niinku siis sellaisena minä se tuosta paketista tuli, niin ei tee vittu mitään, että se voi olla, että se hitsaa hyvin tai sitten se ei hitsaa ollenkaan tai se hitsaa kohtuullisesti. Tällainen palikka. Voi tätä suositella, kun sinne itse laittaa johteen, niin sitten se hitsaa ihan niin kuin kuuluu. Siellä oli aika hyvä tarjous, että se oli jotain alle 80 kotiin tuotuna. Että kyllä voi suositella, kun laittaa vaan johteen sinne. Oon mä sinne sähköpostia pistänyt, mutta ei nyt ole mitään järkevää sieltä vastannut. Mikä homma. Ihan hyvä tuote, kun se niitä virittää.